Ei se rohkaisen riippy. Päätettiin vaihtaa vanhoja airamien tilalla tommoset vähän uudemmat airamit. 300. Pikkulamppa. Sähköt on ihan itse kytketty, niin kuin näkyy. Toivottavasti pelaa ja palaa. Kohta lentää jostain, niin kuin mitä lentää. Ja kato! Ja tulkoon valkeus! Sairaan, älä nyt perkele, kun sieltä johda kohta solmu. Ei sovi koskea. Sairaan kirkas. Tää on vasta 300 wattia. Entäs toi 600 wattia? Vaihda lamppu. Kyllä lähtee. Pistä se isoamisen päivällä. Onneksi muuten, kun meillä on tämmönen vanha kanta, niin Motonetissa löytyisi näitä uusia lamppuja. Kävitkö sä Motonetissa? Mätänetissä. Voi vittu, mä sanoin, että Piltema. Täytyy tarkistaa takas kytkennät. Juu, ihan hyvä on. Nyt räjähtää. Vittu, tehdään kuplahalliin kokoinen lamppu. Happala kulli. Kohta lähtee. Hoppla! No, se on melkein voisi sanoa puolet kirkkaampi. Vittu, kyllä. Juu. Kyllä lähtee. No ihan ehi. Oh baby, that's the what I like. Sulla ei palannut. Hyvä juttu. Hei, täytyy mainita yksi asia. No. Mä oon 3 vuotta tätä hunterannut. Pitäisikö koittaa? Uskaltaisiko näitä kokeilla, mut tulipahan se tehtyä. Mä lähden piltemaan. Mikä se on se Jakke ja Arska, älä koita kotona.